Meillä Sitovisessa on käytössä Acantorin palveluista MEPCO, henkilöstöhallintojärjestelmä, jossa meillä on monta osuutta käytössä, eli siinä on henkilöstöhallintojärjestelmä ja sitten palkkahallintojärjestelmä. Mutta sitten itse palkkahallinto ja palkat laskee Acantor meidän omassa MEPCOssa. Me valittiin MEPCO sitä varten, että me saatiin kokonaisvaltainen henkilöstöhallintojärjestelmä, missä on myöskin palkkahallintojärjestelmä samassa. Niin mä näin, että se MEPCO oli meille ainut oikea ratkaisu tässä hetkessä. Ehdottomasti suosittelisin Acantoria muille yrityksille, eli Acantorilta saa kokonaisvaltaista asiantuntevaa palvelua.